Niin, päivää vaan kaikille. Nyt olisi tämmösen unboxauksen aika. Eli tässä on 2 heittouistinta. Elikkä tommonen. Tässä taustalla on Jere, joka on tässä kanavassa myös mukana. Tossa on toinen. Niin, eli tämmönen. Avataan. Eli tosiaan heittouistimia nämä molemmat. Tää oli Weedless Head. Ja varmaan jotain tulee. Se on aika hyvä värinen meidän mökille. Niin. Tossa. Sitten avataan tää toinen. Saa helpommin. Noin. Tässä on tämmönen hyvä pinta muuten. Se on myös tämmönen, se ei oo UV, mutta se on niinku, onko? Kato, testaa. On sekin UV Bright. Niin testaa. Tässä on tämmönen. Samanlainen mitä? Niin. Joo. Eli 2 UV niin 1 UV Brightia. Siinä. Uusi hädi. Kummatkin on uusia uistimia. Mitä tuli tänä vuonna? Ja tossa. Elikkä nää unboxattiin tällä kertaa. Tää oli eka osa näistä unboxauksista, näistä uistin unboxauksista. Ja niin, nähdään ensi osassa. Se on siihen asti. Moi. Moi moi.